No niin, tervetuloa tänne meidän valimolle. Tämä rakennus on tosiaan Alvar Aallon suunnittelema ja valmistunut vuonna 1948. Se toimi alun perin valimona vuoteen 1958 asti ja sen jälkeen sitä on käytetty konepajana ja moniin muihin tarkoituksiin. Konepajatoiminta alkoi Varkaudessa jo 1800-luvun puolivälissä, kun Paul Wahl & Company aloitti toimintansa täällä. Ahlström-osakeyhtiö hankki Varkauden Ruukin omistukseensa 1900-luvun alussa ja aloitti voimakkaat uudistus- ja laajennustyöt. Walter Ahlströmillä, Ahlström-osakeyhtiön pääjohtajalla, oli visio kaupungista, joka muodostuisi teollisuuslaitosten ympärille, ja hän osallistui suunnitteluun aktiivisesti myös itse. Arkkitehteinä toimi muun muassa Walter ja Ivar Tomé sekä Carl Lindahl. Heidän luonteva seuraajansa oli Alvar Aalto. Alvar Aallon ja Ahlström-osakeyhtiön yhteistyö alkoi 1930-luvun puolivälissä Walter Ahlströmin tyttären Maire Gulliksenin ja hänen puolisonsa Ahlströmin pääjohtajan Harry Gulliksenin ystävystyttyä arkkitehdin kanssa Artekin perustamisen yhteydessä. Ahlström tilasi Aallolta useita suunnitelmia Varkauteen. Valtaosa tilatuista suunnitelmista liittyi tehtaan työväen asuttamiseen ja kaupungin rakenteen kehittämiseen asemakaavojen ja koetalokokeilujen myötä. Alvar Aallon suurin merkitys Varkaudessa onkin pientalotuotannossa ja talotehtaan toiminnassa. Monet isommat suunnitelmat jäivät paperille tai toteutuivat vain osittain toisen maailmansodan keskeyttäessä monia hankkeita. Valimo jäi Aallon viimeiseksi työksi Varkauteen. Valimon historia näkyy täällä vahvasti, vaikka rakennus on hieman muuttunut alkuperäisestä. Lattiassa on yhä osa raidekiskoista, joilla aikanaan kuljetettiin kappaleita hallista toiseen. Hallissa lasitiili-ikkunoita on suojattu levyillä ja toisessa kerroksessa sijainnut Konepajan ruokala on muutettu toimistotiloiksi. Aallon tekemiä tehdasrakennussuunnitelmia yhdistää punaisen tiilen runsas käyttö julkisivussa. Punatiiliset rakennukset sulautuivat vanhempaan myös punatiiliseen tehdasrakennuskantaan luontevasti. Meillä on täällä tänäkin päivänä aktiivista toimintaa. Halli toimii nykyään korjaamona sekä asennus- ja työkaluvarastona. Vuoteen 2023 asti isommassa hallissa tehtiin vielä raskasta konepajatuotantoa. On meille tosi iso asia, että suuren suomalaisen suunnittelijan rakennus on edelleen osa päivittäistä toimintaa. Rakennusta huolletaan ja kunnostetaan tarpeen mukaan. Esimerkiksi kattoja ja ilmanvaihtojärjestelmää on uusittu. Sisäpintoihin emme ole halunneet juuri koskea, koska haluamme säilyttää rakennuksen alkuperäisen hengen. Rakennus on meille monella tapaa tosi tärkeä. Se on antanut työkaluvarastollemme tilan, jossa voimme nyt varustella ja purkaa työmaalla tarvittavia työkalukontteja sisätiloissa. Tämä on parantanut henkilöstön työolosuhteita ja työturvallisuutta huomattavasti. Aallon suunnittelema valimo on tuonut varastolle uuden elämän ja olemme iloisia siitä, että hallille on jälleen löytynyt uusi käyttötarkoitus. Päivittäisessä työssä sitä harvoin muistaa pysähtyä ihailemaan, mutta onhan tämä halli aivan taattua aaltoa, selkeälinjainen, avara ja valoisa. Sumitomo SHI FV toimittaa energiatuotannon ratkaisuja ja palveluita, jotka edistävät hiilidioksidipäästöjen vähentämistä ympäri maailman. Pääkonttorimme on Espoossa ja meillä on toimipiste myös täällä Varkaudessa. Toimimme yhteensä 20 paikkakunnalla 14 eri maassa. Meillä on ratkaisuja esimerkiksi energian tuottamiseen biomassasta ja jätteestä, energian varastoimiseen, jätteiden kierrättämiseen arvokkaiksi lopputuotteiksi ja hiilidioksidin talteenottoon. Meiltä löytyy myös digitaalisia tuotteita ja palveluita. Tarjoamme asiakkaillemme kestäviä energiaratkaisuja monille teollisuuden aloille, kuten energia, jäte, kemikaali, metalli, sementti sekä sellu- ja paperiteollisuuteen ja kestävien polttoaineiden valmistukseen.